Morjesta ja oikein hyvää tiistaita meille kaikille. Me tultiin tässä Elviksen kanssa käymään aamukahveilla ennen meidän aamutreenejä ja mitä äskettäin tuossa tein, niin lahjoitin tekstiviestin avulla 10 € tämän vuoden nenäpäiväkeräykseen. Valepa haluaa olla tekemässä hyvää myös lentopallokenttien ulkopuolella ja sen vuoksi se osallistuu tänä vuonna järjestettävään nenäpäiväkeräykseen. Ja Valepan osalta nenäpäivä huipentuu jo tulevana lauantaina 25.10. kun Liiga Riento saapuu tänne Vexvelle taistelemaan meidän kanssa sarjapisteistä. Näin on Jamo, ja ensi lauantaina jokainen katsoja on tärkeä, sillä Valepa lahjoittaa euron jokaisesta paikalle saapuvasta katsojasta. Tarkoitus olisi saada ainakin semmoinen tonni täyteen, että koetetaan tulla sankoin joukon paikalle. Ja tämän lisäksi viikon aikana on tarkoitus kerätä erilaisia yksittäisiä lahjoituksia, joka onnistuu helposti täältä Nenäpäivän sivujen kautta www.nenapaiva.fi. Ja sinne Valepakin on perustanut oman tiiminsä. Ja kuten minäkin äsken tuossa lähetin tekstiviestin, sillä tavalla voi lahjoittaa esimerkiksi 10 € Valepa-tiimin kautta. Eli lähettämällä tekstiviestin numeroon 16499 ja sinne kirjoitetaan tekstiviesti sitten, että NP 102012. Ja kun lähettää vaan, niin tällä teolla niin lähtee 10 € hyvään tarkoitukseen. Mutta sivujen kautta löytyy paljon lisätietoja kyseisestä keräyksestä ja myös erilaisia lahjoitustapoja. Ja tässä samalla haluaisinkin haastaa sitten muut Mestaruusliigan liberot tekemään saman tempun, eli lähettämään vähintään se 10 € hyvään tarkoitukseen. Sen lisäksi tällä viikolla nostakaa kaikki syötyt kuppiin, paitsi tietysti Liiga Rienon libero voisi ottaa sen kanssa vähän rauhallisemmin, että lahjoittaa vaan se 10 € ja jättää kupit ensi viikolle sitten. Oliko meillä muut? Eipä meillä muut. Me lähdetään kuule aamureeneihin ja mukavaa päivänjatkoa sinne ja pitäkää nenät korkealla. Morjens.